Ja seuraavaksi kaikki sitten tarkkana. Keijon pitää puhua muutama sana Lontoota ja saattaa mennä ralli-englanniksi. UNESCO Global Geopark. Kestävää matkailua. Saimaa Geopark on osa kansainvälistä UNESCO Global Geopark-verkostoa ja sen tavoitteena on lisätä alueen asukkaiden kotiseudun tuntemusta ja arvostusta, luoda elinvoimaa lujittamalla alueen yritysten toimintaedellytyksiä ja vahvistaa matkailuelinkeinoa. Matkailullisen vetovoiman näkökulmasta geopark-alueet ovat rinnastettavissa kansallispuistoihin ja Unescon maailmanperintökohteisiin. Unescon geoparkkien keskeisenä teemana on varjella alueen geologista perintöä sekä toimia YK:n Agenda 2030-ohjelman mukaisesti. Saimaa Geopark toteuttaa ohjelmaa yrityskumppaniensa kanssa. Jokainen Saimaa Geopark Partner-ohjelmaan mukaan lähtenyt yhteistyökumppanimme on vakuuttanut toimivansa kestävän kehityksen ja vastuullisuuden periaatteiden mukaisesti. Saimaa Geoparkin tehtäviin kuuluu lisäksi Saimaa Geopark-alueen ainutlaatuisen geologian, luonnon ja kulttuurin vaaliminen sekä alueen esiintuonti niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin sekä kestävän kehityksen edistäminen eri keinoin. Omaa tietoisuuttaan vahvistamalla Saimaa Geopark on osaltaan tukemassa myös koko Saimaa-nimikkeen ympärille rakennettavaa brändiä. Pysyttekö kärryillä, kuinka monta kertaa sanoin äskeisessä osiossa sanan geo? Ei se mitään. Minä tiedän. 11. Mutta minä olenkin Keijo Geopardi.